Hiltusen Markku Juuasta ja nyrkkeilijänä tuossa Joensuun illassa 7.3. Jotta se on venäläinen ja sillä on 3 matsia, 3 hävittyä matsia, niin video on kahtunut, ei ole häppösen näköinen. Tosi hyvin on nyt mennyt kyllä harjoittelut, että kunto on lähtenyt nousemaan tosi hyvin ylöspäin. Ja iso kiitos Markolle, Monosen Markolle tuota hyvästä sparrista ja Korosen Jimille ja valmentaja Tolovaselle. Ja sitten rakkaalle vaimolle totta kai kiitos, se on tehnyt mulle ruokavalio ja syödään nyt säntillisesti, niin pysyy kroppa kuosissa. No debyytti on kyllä tosi mahtava juttu, että jotenkin paljon enemmän motivaatiota niin kuin reenata tuohon matsiin, että ei niin kuin amatööritouhu niin kuin ei enää oikein innosta, että on se eri juttu tuo ammattilaisuus. Minä odotan niin kuin illalta, että siihen tulee tosi paljon väkeä ennakkolippujen perusteella ja sitten mitä on kuullut huhuja, että tosi paljon tulisi väkeä. No se näkee semmoisen ottelun, että venäläinen ottaa kyytiä tuossa kehässä.